tää Johannesburgista Dohaan lento olisi 40 minuuttia myöhässä. Siihenpä se vaihtoaika oikeastaan meneekin. Puoli tuntia aikaa, että lennon pitää. Sorry. No niin, täällä työt jatkuu Etelä-Afrikassa Daalstrumissa 2000 metrin korkeudessa merenpinnasta. Leiriä on jäljellä nyt 1,5 viikkoa ja vielä joku traktori huutaa, toivottavasti ei kovin pahasti videolle kuulu, mutta tänään ohjelmassa 5 kertaa 3 minuuttia PK-setti. Alkuverkat justiinsa tehty, että mä oon tässä valmiina aloittamaan, niin ei muuta kuin pistetään treeni käyntiin. Tervetuloa Joonaksen vlogiin. Pieni takeover. No Natali, mitä mieltä sä olet Joonaksen outfitista tänään? Se paita on erittäin kiva. New Balance Race Kit. Todella nopea, niin se sopii hänen treeninsä. Kyllä mun mielestänikin se näyttää aika nopealta. Joo. Mutta ne shortsit niin ei ehkä ole niin nopeat. Mustat, vähän tylsät. Sitä mä mietinkin, että olisiko ehkä olisi ollut jotain vähän vaalempi. Niin, vähän ehkä värikkäämpää. Joo. Mutta montako zebraa se saa? Kuitenkin 4/5. Aika hyvä. Eli sieltä Joonas tulee, siellä näkyy outfitti. Ja mies näyttääkö tyytyväiseltä? Kyllä. Oli varmasti hyvä reeni. Yes. Ja siellä se loppui. Kyllä. Moi. Meillä kävi tuossa pikku vahinko ton kämpän avaimen kanssa, kun oltiin siis lähdetty treenaamaan silleen, että Mika ja Samppa tuli treenistä kämpille ennen mua ja nekin vasta tajus siinä kämpän ovilla silleen, että ai niin, se avain on muuten jäänyt mulle. Et ne ei pääse nyt mitenkään sisälle. Ne rupes sitten katsomaan vähän siinä niinku talon ympärillä silleen, että pystyisikö ne mistään sivuovesta tai semmoista pääsemään sitä sisälle, että olisiko mikään jäänyt sitten auki. Kyllähän meillä kaikki sivuovet oli kiinni ja terassiovet ja tämmöiset, mutta meidän terassin oven vieressä oleva ikkuna oli jäänyt auki. Ja huomasi myös, että se terassin oven avain on jäänyt siihen oveen niin kuin toiselle puolelle vielä kiinni. Et ne koitti sitä ikkunasta sitten kurkottaa sitä avainta, mutta pelkästään kädellä ei siihen yltänyt. Niin ne lähti sitten etsimään kepit, joilla sitten saisi sitten ongittua sen avaimen siitä. Ja saivat se avaimen siitä sitten napattua, mutta vielä ei päässyt kuitenkaan sisälle, kun siinä ovessa oli sen lisäksi vielä semmoinen salpa, joka piti sitä kiinni. Mutta samalla tapaa kuin se avaimenkin, niin sen sai sillä kepillä myös sen salvan sitten aukastua ja sitten pääsivät sisälle. Ja tuossa just mietittiin, että tämä nyt oli sinänsä ihan hyvä, että tämmöinen tilanne meille sattui, koska tämän kautta me huomattiin se, että jos toi ikkuna jää auki, niin tonne taloon ei ole mitenkään vaikea murtautua sisälle. Että jatkossa nyt sitten pidetään ikkunat tarkemmin kiinni ja koetaan myös tarkemmin muistaa se, että kenelle se avain oikein menee. Täällä piti lähteä sähköt niinku 7:30, mikä niinku lähtökohtaisesti oli jo vähän nihkeä aika, mutta tiedettiin kuitenkin, että päivällä ne ehditään tekemään sinne niinku ennen kuin sähköt menee, mutta eipä kerettykään. Kello on nyt 6 ja sähköt katkesi. Kanat jäänyt pannulle, ei ole ehtinyt paistumaan ja treeni tehty ja olisi vähän nälkä, niin ei oikein jaksa sitä grilliä pistää taas nyt sitten kuumaksi, kun siinä menee tosiaan hetken aikaa näiden hiilien kanssa härvätessä, mutta eipä tässä nyt oikein muu auta. Vielä rupes saman tien tirismään. Pelkällä sytytys palaa voimalla. Hiiret ei vielä palaa, mutta sytytys palaa. Vähän saattaa pannu mustua, mutta tää on nyt hätätila. Ihan hyvän näköinen setti tuli, mutta unohdettiin maustaa näitä kanoja millään tapaa, että nyt sitten voi vähän ripotella suolaa ja vähän ketsup. No niin, kiitoksia. Ja sitten vähän ketsuppia päälle kanssa, niin sehän on sitten hyvä. Tuossa just kun puhuin siitä, että noi sähkökatkokset on ihan ok, kun saadaan tavallaan se aikataulu niistä sähkökatkoista, mutta en mä nyt sit tiedä, että onko se nyt sit ihan ok, kun tänään sitten saatiin se aikataulu
Niin tänään sähköt katkee tässä 11 aamupäivällä ja ne palaa sitten siinä 3:30 iltapäivällä. Ja sitten ne katkee vielä uudestaan sinne 7 illalla ja palaa sitten 11:30. Eli käytännössä ollaan koko se ilta sitten ilman sähköä ja ilman nettiä. Kun se nettikin tosiaan katkee sillä samalla kun sähköt katkee. Että tuntuu, että onko tää kaikki vlogin sisältö vaan tästä näistä sähköjen katkemisesta. Mutta kyllä ne aika paljon tässä vaikuttaa tähän arkeen. Tänään oli sitten kovemman treenin päivän. Mä vedän 150 metriä ylämäkiä. Alkuverkossa oli vähän semmonen väsynyt fiilis, että joutui vähän niinku kaivelee semmoista menomeininkiä tähän. Mutta oli kyllä kiva. Treeni kulki kyllä, sitten kun aloitti sen sarjan, niin kulki kyllä hyvin sitten lopulta, että oli silleen kivaa. 12. Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Eikö tää ollut se eka sarja sitten vasta? Kohta meillä on täällä tupa täynnä, että siellä on loput porukasta lähtenyt liikkeelle ja huomenna näihin aikoihin ne on sitten täällä perillä sitten. Ja tuossa nyt kun ollaan 300 oltu isossa talossa, niin aika väljästi ollaan saatu olla, mutta saa nähdä miten me tuohon mautaan sitten kun tulee 7 miestä samaan taloon. Tosiaan Topilla oli oletettavasti edustushommia tuohon urheilugaalaan, että lähti vasta sitten sen jälkeen tänne leirille ja Arttu, Otto ja Eemil otti sitten sen saman aikataulun kuin Topillakin. Tänään on taas kovan treenin päivä ja aika semmonen spesiaalipäivä nyt, kun ollaan lähdössä siis semmoiselle päällystetylle radalle. Mä en oo ikinä käynyt siellä, se on tässä jossain niinku tunti 40 ajon päässä silleen, että mä oon niinku jostain syystä luullut, että niinku lähirata on jossain niinku 3 tunnin ajan päässä, mutta se onkin silleen alle 2 tuntia, niin se nyt ei oo niin paha silleen käydä. Ja ehkä nyt silleen, kun on jo 5. kertaa täällä, niin on korkea aikakin jo nähdä toi treenipaikka täältä sitten, että millainen se oikein on. Ja on kyllä kiva tosiaan päästä kunnon radalle juoksemaan, niin saa silleen niin kuin kunnon tavallaan kisarytmejä juostuu sitten hallikautta ajatellen. Kato! Ketäs tänne tulikaan? Turistit tuli paikalle. Golflomalle. Itellä on tosiaan ohjelmassa 200 metrin veto ja ekan vedän vähän pidemmän sarjan lyhyellä palautuksella. Siihen sitten vauhdit kanssa silleen niinku semmoista sanotaan 1 500 vauhtia ja sen jälkeen tulee sitten vielä 800 metrin vauhtia sitten siihen päälle, että pistetään treeni käyntiin.
Ai että sehän on äijillä ensimmäinen VK-treeni edessä, eli sehän totta kai sitten loogisesti tarkoittaa sitä, että tänään katsotaan kuka on kuka, että leirikisa on alkamassa. Ennakkosuosittelu lähtee matkaan tekemään Samppa Lajuneihin. Kyllä. Samppa on täällä jo ollut viikon pidempään, niin ei ole ensimmäinen VK-treeni tänään, että Muut ollaan vaan ihan kärsimässä täällä. tää on video. Tässä alkaa nyt leirin päivät käymään vähiin, mutta oli kyllä se Elmerossa tehty ratatreeni, niin oli kyllä tosi niin vauheiltaan onnistunut treeni, että siitä ei oikeastaan semmoinen fiilis, että kun siitä vaan palautuu, niin alkaa olemaan valmis hallikauteen. Ja tässä nyt viime päivät mä oon sitten keskittynytkin siihen palautumiseen, että aika helppoja päiviä on ollut ja sitten huomenna nyt tulee sitten vielä niin kuin leirin lopuksi sitten nopeuspäivä ja sitten alkaa olemaan kotimatka edessä. Hyvä porukka siinä oli kasassa, niin olisi sillä kyllä pidempäänkin viihtynyt. Ja varsinkin nyt, kun siellä vedetkin lähti toimimaan silleen, että jätkille vaan terveisiä sinne, että toivottavasti ei tule yhtä pahaa vesiongelmaa kuin mitä tässä oli niin kuin viimeisen 24 tunnin aikana, mitä mä siellä olin. Nyt tässä tosiaan ollaan kotimatkalla ja hallikausi lähestyy kovaa vauhtia. Mutta tässä nyt on semmonen pikku keissi, että mä lennän Dohan kautta ja mulla on Dohassa tarkoitus olla lyhyt vaihto, pelkästään tunnin mittainen vaihto. Siinä ei ole yhtään kyllä ylimääräistä aikaa, mutta mä uskon, että siinä kuitenkin ehtii siihen Helsingin lentoon. Mut nytpä sitten tonne tauluille lävähtikin semmonen teksti, että tää Johannesburgista Dohaan lento olisi 40 minuuttia myöhässä. Siihenpä se vaihtoaika oikeastaan meneekin, että tässä meidän pikkusen liian hyvin muistuu mieleen toi viime vuoden täältä Afrikan leiriltä paluumatka, joka meillä meni siis ihan pieleen sen takia, kun toi Johannesburgista Dohaan lento peruttiin kokonaan. Long story short, siitä hetkestä kun lähdettiin Dalströmistä kotimatkalle siihen, kun pääsitte lopulta kotiin, niin kesti 44 tuntia yhteensä. Että vähän silleen pelon sekaisin tunteen nyt sitten odotellaan, että kuinka tässä oikein käy, mutta pysytään rauhallisena ja seuraillaan tilannetta. Okei, aletaan yleistämään Dohaa ja ollaan laskeuttamassa siinä vartin yli 7. Eli se on ollaan saatu nyt kiinni sitä aikataulua silleen, että kuulostaa silleen paremmalta, mutta saadaan nähdä kuinka nopeasti sitä kone purkautuu. Ja sit mennään. Tässä on puoli tuntia aikaa ja lennot jätään. Sorry. Proceed to the customer service on the app there because I have no idea
idea about your flight. Maybe you may have so much, but I don't have any option. Yes, yeah, upstairs, sir. Upstairs, this is boarding. Upstairs, that you can see the gate number 6. Täällä oli portti sulkeutunut ja Now, aika paljon porukkaa tässä ihmettelemässä ulkopuolella. after that, I Se ihan hiki päässä juoksin täällä ja nyt sitten ollaan Dohassa. No, sieltä nyt sitten tarjottiin uudet lennot. Mä lennän Frankfurtin kautta sitten Helsinkiin. Lento lähtee 2 iltapäivällä täällä, eli tossa niinku, mitä se on, 6 tunnin päästä. Frankfurtissa ollaan sitten joskus 6 ja sieltä oli sitten 9 jälkeen sitten lento sitten Helsinkiin ja Helsingissä ollaan sitten siinä puoli yön jälkeen sitten. Siinä vaiheessa kun täältä lähtee se lento sinne Frankfurtiin, niin mä olisin jo Helsingissä. Ei vitsi. Olisin tässä nyt voinut huonomminkin käydä, kun kuitenkin aika nopeasti nyt sai noin niinku paluulennot. Se vaihtoehto, mitä mä vähän pelkäsin, oli se, että joutuisi niinku olemaan yön täällä Dohassa ja sitten vasta huomenna aamulla pääsi Helsinkiä kohti. Nyt pääsee kuitenkin sitten yöksi jo Helsinkiin tai yöllä Helsinkiin. Sinänsä aika yllättävää oli se, että se Helsingin kone ei sitten odottanut meitä, koska ne kyllä tiesi, että ollaan tulossa sinne. Ja meitä tuli vielä aika paljon silleen, että se oli kuitenkin semmonen 10 tyyppiä, ketkä jäi sitten ruikuttamaan siihen portille, kun ei päästykään sitten koneeseen. Ja sanotaan, että 10 minuuttia jos ne olisi odottanut, niin oltaisiin heitti koneeseen. Eivät sitten myöhästyneet 10 minuutilla, niin ne muut sitten myöhästyttiin 10 tunnilla. Jotain häslinkiä oli vielä tuossa viimeisenkin lennon lähdössä, että se oli sitten se reilu puoli tuntia myös täällä Helsingissä, mutta ei voi liikaa valittaa, kun laukku oli kuitenkin tullut tänne asti sitten näillä uusilla lennoilla, niin se on ihan kiva. Ja nyt sitten pääsee vihdoin sitten nukkumaan. No niin, tässä alkaa olla matkasta palautunut ja hallikausikin alkaa tässä ihan justiinsa. Itse asiassa hallikausi on jo alkanut siinä vaiheessa, kun tää vlogi julkaistaan, että eipä tässä. Oli niin kun, vaikka oli leirinä niin kun pikkusen lyhyempi kuin mitä normaalisti, että yleensä kun on ollut se 4 viikkoa ja nyt oli sen 3 viikkoa, niin kuitenkin kokonaisuutena tuntui siltä, että toi oli niin kun kyllä erittäin hyvin onnistunut toi leiri. Että semmonen fiilis kyllä jäi, että innolla odottaa kyllä sitä, että pääsee nyt kisaamaan hallissa ja näkemään sen, että siirtyykö toi hyvin kulkenut leiri sitten siihen, että pystyy sitten juoksemaan myös kovaa hallissa. Niin palataan niistä hallikisatunnelmista seuraavassa vlogissa. Eli paina tykkäys videolle ja tilaa mun kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa. Aiko ottaa se kanssa. Tuli vielä paremmin tuossa lopussa tää ääni.